Tervehdys kaikille. Kuten eilen tuli luvattua, niin tänään käytäis vähän lisää, tai ollaan itse asiassa jo käytykin hoitelemassa vähän lisää näitä sivutehtäviä. Saatiin silloin eilisen videon lopussa tehtäväksi käydä täältä sienimetsästä hoitelemassa nämä kuoleman hedelmät pois. Aika dramaattinen nimi ja kaikilta muuta näyttää kuin kuoleman hedelmiltä tai kummituskasveilta korkeintaan. Mutta ne tuli ensimmäisenä asiana tänään hoidettua tompissa pois. 5 kappaleenhan niitä tuolta löytyi ja onneksi suht nopeita tentten perässä ihan hirveen kauan tarvinnut metsästä. Otin ihan liikkumissyistä johtuen tuon Charlesin sateenvarjon käyttöön täällä näin vähän helpotti tuota kulkemista, ettei niin riskillä tarvinnut vetää lähinnä senkin takia, että täällä oli muutama punainen arkku, mitä ollaan jätetty vielä avaamatta, niin tuli ne nyt sitten samalla reissulla hoidettua pois. Eipä niissä mitään erityisen tärkeää ollut, mutta tulipa nyt kuitenkin hoidettua sitten samalla reissulla. Tosin tässä vielä toinenkin kierros jossakin vaiheessa tulee, kun saa tuon toisen tai viimeisen noista avaimista noihin keltaisiin arkkuihin, niin täytyy sitten niiden kanssakin uusi kierros vielä jossakin vaiheessa suorittaa. Itse asiassa varmaan aika piankin, ei meillä ihan mahdottomasti tekemistä nimittäin ole enää jäljellä. Muutamaksi päiväksi taitaa olla. Näin arviolta heittäisin. Saas nähdä vielä. Mutta käytiin nyt vielä onnistuneesta tehtävästä raportoimassa noille questin antajillekin. Saatiin siitä palkinnokset. Se ritivinksillä Vingsit, joilla ei tehty yhtään mitään enää, mutta tuo Vitality plus 1, niin se oli sen arvoinen kuitenkin. Toinen isompi keikka, mitä tuli tässä sitten hoidettua, niin tuli mentyä tänne maa-alaseen luolastoon. Sieltä tuli muutama tärkeä itemi poimittu, varsinkin toi Cold Medicine. Kävin sille noidalle antamassa tuossa hetken päästä, mutta mentiin sitten pikkasen eteenpäinkin pelissä. Käytettiin niitä työkaluja, että menettiin tuosta ovesta läpi, mutta tarvitaan siihen sitten vähän kestävämpikin versio, että päästään myöhemmin toisestakin ovesta lävitse. Nämä siis aika lailla, no nyt on suunta on se, mihinkä tää peli tulee pikkuhiljaa päättymään, mutta tässä tuli nyt lähinnä tämmönen maisemakierros vielä tehty, ettei menty sen enempää eteenpäin. Halusin nyt tässä vaiheessa jo näyttää, niin tullaan tänne palaamaan vielä hyvinkin pian uudestaan. Siinä oli siis sininen ennustaja Ukko tällä kertaa, ja hänelläkin oli vihjeitä siitä, että mistä ne loput ovet löytyy. Mä ne muistaakseni itekin olisin aika hyvin jo muistanut, missä on, mutta kiitoksia nyt Bingeistä kaikesta huolimatta. Vähän arkkuja käytiin tässä lähinnä aukomassa. Lähinnä tuo Biting Plant Floweri, mitä tarvitaan sille noidalle. Kääntäytyy se myöskin palauttaa jossakin vaiheessa. Tämän videon lopulla itse asiassa tulee pieni pätkä, mistä tuon äskeisen Biting Plant Floweri itse myös voinut aikaisemmin saada tässä pelissä, mutta palataan siihen vielä noin vartin päästä. Tämä reitti vie tosiaan tänne ihan alkupaikkoihin. 100-vuotias metsäkö oli näin suomennettuna tuon paikan nimisenä, siis se ovi, mitä me ihmeteltiin jo ykkösosassa, että mitähän sielläkin mahtaa olla. Tämähän reitti tänne oli. Tuntuu, että kaikki mahdolliset reitit johtaa sitten tänne suuntaan. Siinä hetken epäröi, että menenkö täällä suunnassa käymään. Ei sen takia, että tuossa arkussa oli juustoa, sitä jostain kumman syystä vieläkin tulee paljon, vaan sen takia, että täällä olisi tärkeä huone, missä meillä on omituisesti 4 jo voitettua pahaa possua tommosena kivinä seisomassa. Niitten arvoitus selviää hyvinkin pian, mutta näytettäköön sekin nyt tuossa matkan varrella. Muutama muukin asia tästä vielä muutamalle NPC:llekin taisi jutella, kun mulla on hirveen pakottava tarve jokaiselle jutella aina erikseen.
muutama arkku täältäkin löytyy. Yhdessä oli muistaakseni sen Coca-Cola, joka oli joo. Siinähän se tuli äsken. Siinä siis vaihtoehtoinen tapa sekin itemi saada, jos se ei tullut poimittua sitä minipossua sieltä alusta aikaisemmin. Tosin sen mun mielestä pystyy hoitamaan myöhemminkin, mutta toi Biting Plant Flower, niin sitä ei pysty muistakin, jos se missaa ekan kerran tekee väärin sen, niin sitä ei enää pysty sillä tavalla mun mielestä saamaan. Kevin kokeilee ja ei ainakaan onnistunut sillä, mutta selitetään se tosiaan video lopussa vielä. Ympäri kun käytiin, niin muistin, että unohdin sille toiselle hahmolle siinä puhua uudesta, joka antoi meille vinkkiä siitä, mistä me saatais nyt ne vairit siihen oven avaamiseen, mikä tuolla vielä yksi reitti oli käymättä läpi. Sinne me ei vielä tosiaan tällä videolla mennä. Mennään sitten vaikka, katsotaan ehditäänkö huomisen videolla menemään. Palataan takaisin vanhanmalliseen videontekosysteemiin, että tehdään kommenttiraita samalla kun pelataankin. Täällähän se siis tosiaan oli. Kieltämättä tosiaan tottunut nyt. Aluksi silloin ajattelin, kun rupes näitä videoita kuvailemaan, että se olisi ollut helpompi tämä justi, että kuvailee jälkeenpäin. No, onhan tää sinänsä omalla tapaa helpompaa, että voi tuohon puhumiseen ihan 100-prosenttisesti keskittyä, mutta kyllä mä siihen on tykästynyt oikeastaan, että samalla puhuu kun pelaakin. Ei se niin pahasti tuonut häiritsevä, pikkusen aina, mutta ei liikaa. Tämän vähän pisemmän pätkän loppuun vielä käytiin tosiaan täällä ihan alkupaikassa, kun sieltä luolastosta saatiin se lääke tuolle noidalle, niin käytiin se nyt vielä samoilla vauhdilla palauttamassa nopsaan. Siitäkin muistaakseni taisi vitalitia pikkusen saada, jos oikein muistan. Katsotaan miten, mitä tapahtui. Hyvä kun on noin 30 minuuttia aikaa siitä, kun videot nauhoitti. Nyt jo unohti, että mitä sitten näistä saa. Vitalitiahan siitä sai vähän omituista viivettä oli tossa ennen kuin se palautus sitä kuestista tuli, mutta saatiinpahan kuitenkin. Seuraava homma sitten tämän jälkeen, mitä kävin hoitamassa, niin poimittiin se biini silloin viime kerralla. Käyn se nyt antaa sinne, minnekä muistettiinkin, eli tälle Heepolle, jolla on tää ihmeellinen kulkuneuvo, minkä se kertoi käyvän tuolla biinillä. Annettiin se hänelle siitä sitten, saatiin vastalahjaksi sitten omat menovedet, fuel bari siitä, niin nyt sitten päästiin vihdoin viimein ajelemaan sitä ihme kisareittiä, mitä me silloin nopsaan vilkastiin ykkösvideo alussa, kun käskin unohtamaan se yhden paikan, niin nyt voi muutama 3 viikkoa myöhemmin muistellakaan, että missä se, tai mikä tämä juttu olikaan. Tämähän se juttu siis oli. Tämmönen reitti täällä siis luvassa. Täällä on tämmönen time trialli kyseessä, missä on sitten muutama palkintokin ja questi. Riippuen siitä, kuinka nopeeta tämä onnistuu suorittamaan. Tässä siis tuttu henkilö meillä vastassa, joka vähän opastaa, että mitenkä tämä homma oikein toimii, mutta eipä siinä sen enempää selittämistä oikeastaan ole. Kulkusuunta oikea, mahdollisimman nopsaan pitäisi läpi päästä. Tässä siis ensimmäinen yrittämä luvassa, joka ei valitettavasti vielä ihan siihen kultaiseen rajapyykkiin asti päässyt, mutta HP sieltä se päästiin.
nopein reitti mielestäni tuossa, nimittäin juuri äsken oli tommonen vaihtoehto, että olisi voinut lähteä tuonne syvemmälle taustaan menevälle linjalle, mutta mä en ole sitä oikeastaan koskaan käyttänyt siellä muutama itemi nyt on, jos ne haluaa sen takia käydä poimimassa, niin ne voi napata, mutta ei muuten. Aina lähempänä kameraa olevaa reittiä, niin se on minun mielestäni nopeampi. Muutama pikku virhe siinä kostautui sen verran, että jäätiin jokunen kymmenys siitä kultaisen mitalin rajapyykistä, mutta OP:seen se onneksi vielä aika reippaasti riitti. Eikä sillä sinänsä väliä ollut, koska mä ne kaikki kolme mitalia sitten täältä haluankin. Mitalit jakaa tutun näköinen merenneeto, joka vähän nuo puheet on skriptattu huonosti, kun se kehu, että ollaan hyvin parannettu, vaikka tää oli meidän ensimmäinen yrittämä. Ehkä ne on ajatellut, että kaikki menee ne siinä oikeassa järjestyksessä bronssista hopeaa ja siitä kultaa, mutta ei nyt sentä. Mutta kun hopeinen oli nyt hoidettu pois, niin seuraavana lähettiin vielä hoitamaan. Katsotaan myös, kuinka pitkä klippi mulla tähän oli jäänyt näköjään vähän. Aivan mä olin jättänyt tähän vielä hiukan tyhjää perään ihan sen takia, että näytettäköön, kun täältä radan päästä tulee pois, niin jostain kumman syystä sieltä päätyy tänne keskelle viidakkoa. Ja toinen ihmeellinen asia, että helttimittarikin on laskenut kahteen, mutta no joo. Ties, että mistä se oikein johtuu. Toisella yrittämällä käytiin bronssinen mitalli poimimassa. Se on tietysti helppoa hoitaa, kun ajaa sillä fiksusti se reit ja sitten hissuttelee siinä viimeiset metrit maalia ja katsoo, että osuu siihen oikeaan väliin. Senkin saa hoidettua. Bronssinen kannattaa senkin takia huomata, että siitä saa myös vitaalit ja pikkasen lisää. Taas kerran se omituisesti mainittiin, että hopeinen sitten seuraukset, mutta mehän oltiin jo hopeinen käyty. Mutta tässä sitten vielä viimeisenä ja se kultarajaan riittänyt suoritus kokonaisuudessaan se. Tuohon kolmanneksi viimeiseen possuun yleensä on vähän tahaltenkin osunut, jotenkin semmonen fiilinki siinä on, että sinne pääsee nopeammin siihen törmäämällä, kun sitä yrittää väkisinkin tuota ihme kulkuneuvoa pompotta. Se mielestäni hidastaa sitä enemmän, mutta voitte todeta mut vääräksikin, jos niin haluatte, mutta tuo tyyli on ollut se, miten itse on yleensä tullut vedetty ja riitti se nyttenkin. Jostain kumman syystä tässä täytyy nyt sitten, tai tuo merenneidon on hirveä tarve rikkoa tuo seinämäpelaaja ja pelin kehittäjän välillä mainita omituisesti Whoopee Groupin porukasta, vai oliko se Whoopee Group vai Productions vai mikä, mutta Whoopee Camp se taisi olla. No, jostain kumman syystä se nyt tuli siihen haluttu tuommoinen tehdä, mutta oli vähän irrallinen kommentti mielestäni, mutta jännä sinänsä, mutta siinä tuli siis hoidettua ne pois. Siinä vielä käytiin sitten, meinasin siihen isoon hyvään lopetuksen lopettaa, mutta käytiin vielä poimimassa sitten tonttumetsästä 1+1 ja sen jälkeen kuljettiin vähän matkaa eteenpäin täällä, nimittäin on myös yksi quest itse, minkä on jäänyt poimimatta. Mä en edes ole ihan varma milloinka se ilmestyy tuohon, mutta nytten se oli tullut siihen nuo flower seedsit, vai seed yksikö, kanta enemmänkin oli. Se tosiaan jossakin vaiheessa tänne ilmestynyt. Samalla vauhdilla kun käytiin se hakemassa, niin lähdin sitten vielä sitä palauttamaankin ja onneksi palautuspaikka ei ollut kovinkaan kaukana, eli ihan tuossa viereisessä kylässä, vaan ei sen kauemmaksi tarvinnut lähteä. Se nuorempi tonttu, joka siitä aikaisemmin mainitsi, on tuossa
tuosta tuossa rakennuksessa, mikä oli siinä heti tulokäynnin yläpuolella, mutta nyt se siirtyy sen jälkeen tänne oikealle puolelle, kun on sen questitemin saanut, mutta ties sitten miksi, mutta kannattaa se pitää mielessä, että se on vähän eri paikassa kuin normaalisti. Hänelle siis vippasee Flower siitä sitten. Jälleen yksi tehtävä hoidettu lisää ja seuraavakin siitä avautui, mutta siihen ei koskettu vielä. Siinä oli siis varsinainen progressi tältä erää, mutta tähän videoon tosiaan vielä siinä ilman isompia leikkauksia. Tämä on siis uudesta pelistä aloitin New Gamein Nopsan ja se Fighting Plant Flowerin suoritetaan täten, että tässä kohtaa kun kopsauttaa tuota hedelmää tuonne kitaan, niin se muuttuu ihmeisiksi päivän kakkaraksi samaan tien, mutta sillä ei varsinaisesti mitään sen isompaa merkitystä ole, mutta halusin sen nyt kuitenkin näyttää, vaihtoehtoinen tapa saada se. Mutta ensi kerralla palataan normiin Tompi kuvailusysteemiin, mennään varmaan uusia pahoja possujakin pussittaa, jotenka malttakaahan mielenne huomiseen asti. Näkemisiin.